siinä. Ja tässä mulla on soitin. Tämän soittimen nimi on Gasu. Tähän gasuu pilliin, kun tuottaa ääntä, niin se ääni kuulostaakin aika hassulta. Esimerkiksi jos tähän sanoo vaikka, että terve, terve, mitä kuuluu? Terve, terve, mitä kuuluu? Eiks kuulostakin aika hassulta? Tai sit voi sanoa vaikka, että moikka moi, hyvää päivää. Moikka moi, hyvää päivää. Tää kasvupilli on muovia. Ja tää on tämmönen onttoputki. Tällä voi vaikka kiikaroida. Tai sitä voi käyttää kaukoputkena. Mm. Ja tässä on ääniaukko. Tänne kun tuottaa ääntä, niin tää ääniaukossa oleva kalvo resonoi, värähtelee ja se muuttaa sen äänen hassuksi. Tänne pitää siis tehdä muutakin kuin puhaltaa. Tai oikeastaan tänne ei puhalleta, vaan tänne hyräillään tai hymistää. Jos tänne gasupilliin puhaltaa. Ei sieltä kuulu mitään. Tänne pitää siis hyräillä tai hymistä. Ja sehän on semmoista vähän niin kuin hiljaista laulua. Vaikkapa paljon onnea vaan laulu. Ja kun sä hyräilet, niin silloin se sun ääni resonoi täällä suun ja nenän alueella. Ja sä tuotat sen vähän niin kuin sun nenällä, mutta kun me hymistään ja hyräillään tänne gasupilliin, niin sit se ääni pitäisikin tulla täältä suun kautta. Kokeillaan. Joo. Elikkä tänne kun hymisee tai hyräilee, niin ääni muuttuukin hassuksi. Ja jos haluaa siihen vähän rytmikkyyttä siihen lauluun, niin tai gasuun ääneen, niin sitten käytetään kieltä. Jos mä en käytä kieltä, niin silloin se on tämmöstä. Mutta jos mä käytän kieltä, että kieli on niinku täällä etuhampaitten takana tuolla kitalaessa ja se sanoo vähän niinku D-tä. Ei muuta kuin harjoittelemaan. Jos sulla on tämmönen gasupilli, niin harjoitus tekee mestarin. Kannattaa kokeilla kaikenlaista. Tänne voi nimittäin tuottaa muutakin kuin pelkkää laulua. Tän gasupillin kanssa voi vaikkapa matkia eläimen ääntä, esimerkiksi hevonen. Joo. Ja jos äänen tuottaminen on vaikeeta, niin kysy apua joltain. Vaikka kaverilta tai aikuiselta. Ja miettikää yhdessä, että miten täältä nyt sitten saaka pörisevää ääntä. Hei, onks tää sulle tuttu ääni? Mikähän kulkuneuvo tää voisi olla? No se oli vaikka mopo, motskari tai moottoripyörä tai ralliauto. Ei muuta kuin harjoittelemaan, sillä harjoitus tekee mestarin. Lauletaan vaikkapa, oli hepokatti maantiellä poikittain. Taikka. Pienet sammakot. On se hassu soiti. Moi moi!